11. marraskuuta 2018. Sain tänään subuu ja olin iloinen enimmäkseen, mutta aamulla olin vihainen ja surullinen. Mulla on huomenna seulat ja psykiatri. Yleensä kun hän tuli hatkasta, niin hänelle tehtiin huumetesti ja siellä näkyi lähes kaikki aineet, voi niin sanoa, että runsaasti oli aineita käytetty siellä hatkalla. Helmi löytyi jälkihuoltoasuntonsa vessasta itsemurhan tehneenä. Hänelle alkoi tulla 13-vuotiaana piiltelyä. Sellaista niin kuin tietynlaista sulkeutumista. Että hän ei ollut enää niin innokkaasti kaikessa mukana. Lastensuojeluasiakkuus kesti 3 vuotta, reilu 3 vuotta ja päättyi nyt sitten tähän tapaukseen. Ja hänen perusturvallisuutensa vaarantui useampaan otteeseen karkumatkoilla. Ja mä olisin olettanut, että lapsen tila tulisi paremmaksi, että päihdekierre saadaan katkaistua ja myös psykiatrisen puolen terapiaan olisin hänelle intensiivisempänä odottanut kuin että sen käynnistäminen kesti niin kauan. 15. joulukuuta 2018. Mun LVR loppusi ja olin hetken kunnolla, kunnes lähdin hatkoille. Vedin subuu, rilluja ja kaljaa ja meinasin kuolla, niin päädyin tehoon. Tämä löytyi Helmin kuoleman jälkeen hänen jäämistöstään ja täältä on jonkin verran selvinnyt karkumatkojen ja laitosaikojen tapahtumia. Ja mikä niissä tarinoissa sua eniten pysäytti? Siellä oli todella paljon sellaisia niin kuin asioita kävi ilmi, mutta ehkä eniten se, että on mahdollista käyttää lastensuojelulaitoksen sisällä huumausaineita, niin se oli se, mikä herätti kysymyksiä aika paljon. Miksi sä haluat tästä asiasta puhua? Helmi ei enää pysty vahingoittamaan ne asiat, vaikka ne nyt ääneen sanookin. Että mahdollisesti toivoisin, että jotain vaikutusta olisi ihan rakenteisiin saakka sillä, että tuodaan julkina, että näitä kohtaloita, mitä lastensuojelun piirissä kuitenkin esiintyy.